Todellin hyvää alkuiltoa jokaiselle. Joo, sitä käytiin Birman mainoksia ja kamsa postilaatikoihin ja tälleen. Nyt ajattelin ihan panosta täysillä Birman ja jos saisi töitäkin vähän, sinun tällöin keikka töitä ja tälleen. Joo. Pakkanen paukkuu ja on, että sun paukkuu. Täällä vähän kuuluu pakkanen. Joo. Supervillusisara, tullaan on kola ja tuolla sit mulle ja se yksi tuore tullaan, tai yksi työväline tullaan vuokrattavaksi. Sitä sitten vuokrataan. Mutta